Näin saatiin päätökseen Manse Pepe ja Pujon Pesiksen välinen runkosarjaottelu ja Manse Pepe parempi jaksoin 1-0, 6-5 ja 4-4 jaksot. Paikalla kotijoukkueen ykköspalkittu Timo Torppa, pelijohtaja Mika Kulmala, sitten Pujon Pesiksen pelijohtaja Jaska Huttunen ja ykköspalkittu Tommi Nissinen. Pelaajistosta aloitetaan. No niin, Tommi Nissisestä ensin. 1+4 lyötyä tänään ja komea peli mailan varressa. Ja aika hyvän paikkaan tuli siihen heti ottelu alkuun 4 juoksua, mutta anna palaa papat kommentit. Joo, tietysti tämän pelin henki on se, että tällä ei ole mitään merkitystä, niin kunhan nyt alta pelattiin tämä peli. Ja tietysti jää vähän hampaan kulon siinä mielessä, että aika helppoja virheitä tehtiin. Oikeastaan varsinkin ulkopelissä, että ekalla jaksolla heiteltiin harhaa ja muuta, mutta nyt pitää ottaa oppia tästä ja olla valmiina sitten keskiviikkona, kun uudelleen kohtaamme. Kysytään Tommilta vielä klassinen kysymys nyt tietysti tässä, että paljonko siellä jätettiin varastoon niitä ratkaisuja, että mentikö tänään sillä ykköspiipun lyönneillä? No ei varmaan hirveästi varastoon jätetty, että kyllä tässä ihan niin kuin voitosta kamppailtiin joka tapauksessa, että ainahan se on kivempi voittaa kuin hävitä pelejä, vaikka nyt tällä nyt ei suurta merkitystä ollutkaan, mutta voitosta kamppaillaan aina kun pilliin vislataan. Tommi Nissinen sanoi näin. Sitten Timo Torppa alias El Torpedo. Tänään sitten kunnarimma kun pääsit ja muuta. Tästä hätäisesti kun katsoo, niin kunnari tuli ja 4 tuotua siinä sivussa. Annapa palaa kommentti. No vähän semmoinen vaisupeli meiltäkin, että kyllä se valitettavasti näkyy, kun ei panosta pelissä, niin se on sitten vähän tämmöistä lepsua, mutta pystyttiin voitto vääntämään, niin se on nyt tässä kohtaa tärkeintä tästäkin eteenpäin. No Timo, sinun ura Manse Pepeessä on nyt kääntynyt siihen pisteeseen, että runkosarja on pelattu ja playereihin mennään. Mitä sinä odotat tältä syksyltä ja kaupilta ja niin poispäin? No varmasti hienoja pelejä tulossa, että ei tämmöisiä ole itsellä vielä koskaan ollut, että nyt on hieno päästä pelaamaan näitäkin, että mukava homma. Ja kerro vielä, mitä tarkoittaa ressikunnari? Sä voit sen kertoa, mä en sitten sen tarkemmin tiedä. Sitten jossain vaiheessa ehkä siihenkin palataan. Sitten median puolella löytyykö meillä pelaajistolle kysyttävää. Eipä näy siellä, saattaa kyllä haaviin joutua sitten sen jälkeen. Annetaan aplodit pelaajille ja päästetään heidät loppuperyttelyyn. Jaska Huttunen, Pujon pelijohtaja. Eikä minä anna vaan mikin sinulle ja sana on vapaa. Joo, tuossa pelaajat aika hyvin oikeastaan niin kuin pisti yhteen tämän peli, että voitosta toki pelataan, mutta aika lailla semmoinen niin kuin hengiten esitys molemmilta, että ei hirveästi syttyjä tullut, että ainut varmaan oli, mikä sai syttyjä, niin oli tuo syöttötuomari, että, mutta ei siinä se ihmeempää, että nyt palautumaan ja keskiviikkona sitten tullaan takaisin tänne, jos tässä Kuopiossa kerkeisi käydä jossain vaiheessa, että ei mitään, pistetään silloin täysrähinä päälle ja eiköhän silloin nähdä lämpimämpää peliäkin, että katsotaan sitten, että miten käy. No kume, eiköhän vaihdeta mikki suoraan sinulle. No joo, samoja sanoja, että eipä tässä. Tietysti täytyy nostaa Konsta Lehtola tuolta. Debyytti tuossa meidän joukkueessa ja ykkössarjassa ja pelasi kyllä hienon pelin, että sillä lailla tosi hyvä esitys ja semmoinen ihan miehekäs peli ja pari erittäin pahaa palloa tuli ja hienosti hoisi ne, että siinä tosi hyvä sisääntulo, mutta muuten joo, että on sellainen, ei ihan sellaista isointa kipinöintiä ehkä ollut, mutta tietysti pitää koko ajan se semmoinen oma henkilökohtainenkin vire päällä, että tulee niitä onnistumisia ja sillä tavalla, että ei tänne voi tulla, niin kuin, kyllä voitosta pelataan ja hyvä, että saatiin voitto. Paljon jätti miettimistä, mutta niin se tiedettiinkin, että se jättää miettimistä, se on ihan selvä asia ja nyt niitä sitten mietitään ja koitetaan viritellä sitten keskiviikkoa kohti.
Niin, omaakin silmään ja varmasti monen muunkin. Moni olisi ehkä odottanut, että onkin kunnon taisteluparinaa ja kipinöitä alkaa lennellä joukkueiden välillä. Ehkä tänään ei sitä vielä nähty, että se jätettiin vielä varmasti tuonne keskiviikko-otteluun, että sitten taatusti jonkun verran rätisee. Se on ihan päivänselvä, mutta puhutaan ylipäänsä tästä, kun puhutaan tuosta tunteista ja lähdetään vastustajaa ottaa niitä kaksintaistelupareja ja noita tunnetta ja pistämään vastustajalle vähän henkinen sodankäynti pystyyn, niin kuinka paljon se on sellaista suunniteltua juttua niin kuin pelijohtajien mielestä, että sinne lähdette, että nyt sitten pistetään vastustaja ahtaalle, vai onko se sellaista spontaania, joka sille pelin mukana tulee? Molemmilta siihen vastaus. No varmasti osaltaan spontaania, ja kyllähän pelaajat toisensa tuntee niin hyvin, että varmasti tietyt varmasti lähtee tiettyjä jo vähän niin kuin ennakkoonkin tietää, että jos joskus tärännyt ja muuta, niin varmasti tulee se, mutta kyllä se varmasti enemmän spontaanisti pelissä lähtee ja ehkä semmoinen niin kuin tilanteen kautta, että jos niitä virheitä tulee ja muuta, niin ehkä sitä kautta tulee sitten se enempi paine siltä. No joo, samat sanat, että ei siihen kauheasti valmenneta, että se on sitten sitä mitä peli tuo ja siinä hetkessä elämistä. Että. Näin se sitten sanoo, mutta olisiko pelitoveri Aineelta saada vielä tähän sellaisen kommentin, niin kuin puhutaan tuosta, niin onko se nyt, kun mennään välieriin ja pelataan isoista jutuista, niin sallitaanko siellä niin kuin yleisellä tasolla pelaajilta vähän enemmän sitä räiskyntää, vai onko se joka pelissä periaatteessa säännöt samat? Kyllähän iso juttu on se, että joukkueet saa vääntää keskenään niin kauan kuin se on kontrollissa ja hyvän maun rajoissa ja mennä henkilökohtaisuuksiin, eli sen näen näissä jatkopeleissä niin keskeisenä asiana ja se, että joukkueet suurin piirtein tietää ne puitteet, mutta pelaamisen kautta, että ne on sitten mausteita siihen päälle. Kyllä, ja onko sottelun tuomaristolla mitään muuta kommentoitavaa? Ei ole kommentoitavaa. Selvä, ja sitten median puolella löytyykö tuonne pelijohdolle kysymyksiä? Ei löydy, annetaan aplodit pelijohtajille. Keskiviikkona aloitetaan huikea välierä sarja. Kiitoksia kaikille. Kiitos.